Hyvää huomenta, hyvät ystävät. Minun nimi on Karri Kaitua ja mulla on ilo toimia Suomen taideyliopiston hallituksen puheenjohtajana tämän vuoden tammikuusta alkaen. Meillä on tänään iloinen päivä. Me ollaan pitkän prosessin jälkeen nimitetty tänään hallituksen kokouksessa, joka on päättynyt 5 minuuttia sitten taideyliopistolle uusi rehtori, joka on musiikin tohtori Jari Perkiömäki. Tässä ajassa ja tänä päivänä Suomi tarvitsee taidetta enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Samanaikaisesti tässä päivässä, tällä hetkellä, suomalainen taidekoulutus tarvitsee Suomen taideyliopistoa enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Sen vuoksi mä olen erittäin iloinen siitä, että kun hallitus lähti hakemaan rohkeaa, innovatiivista, uskaliaasti kyseenalaistavaa uutta keulahahmoa itselleen, niin olemme löytäneet lukuisien kandidaattien, erinomaisten kandidaattien joukosta loistelijaa Jarin vetämään tätä laivaa tästä eteenpäin. Prosessi laitettiin vireille kesäkuun alussa kuluvaa vuotta. Se on ollut varsin pitkä ja mä tiedän, että on kenties herättänyt jonkinnäköisiä huolia ja kysymyksiä se, että onko prosessi ollut jollain tavalla salainen, onko tässä jollain tavalla pimitetty asioita. Mä tulen itse yritysmaailmasta, olen varsin monissa erilaisissa rekrytointiprosesseissa ollut mukana ja voin vakuuttaa, että tässä ei mitään salamyhkäistä ole ollut. Tätä on pyritty parhaan mahdollisen kyvyn mukaan hyvin avoimesti viemään eteenpäin. Kuitenkin samanaikaisesti aina taaten prosessissa mukana olevien salaisuussuoja. Meillä oli kaiken kaikkiaan noin 20 hakijaa, jotka edustivat hyvin laajasti sekä taidekenttää että yliopistomaailmaa. Niistä valikoitui ensimmäisen tarkastelun jälkeen noin 10 ensimmäiselle haastattelukierrokselle. Tämän ensimmäisen haastattelukierroksen jälkeen tehtiin soveltuvuustestejä ja kvalifioitu ikään kuin semifinaaleihin meille 5 kandidaattia. Mun todella suuri ilo on sanoa se, että hyvin harvoin hallituksella on semmoinen kuin luksusongelma, että kuka tahansa näistä 5 viime vaiheen kandidaatista olisi tämän homman pystynyt varmastikin hienosti hoitamaan. Mutta luksusongelmaankin pitää löytyä ratkaisuja. Me löydettiin se käymällä lukuisia keskusteluja hallituksen kanssa päätyen tähän juuri mainittuun ratkaisuun. Jarin osalta erityisenä ansioina pidämme hänen syväluotaavaa tuntemusta yliopistomaailmasta, pitkää kokemusta korkeakoulukentässä, mutta myös sitä, että hän on aito taiteilija. Hän on henkilö, joka aidosti sydämessään sykkii taiteelle. Mä haluan tässä yhteydessä myös lausua kiitokset Paula Tuoviselle, joka erinomaisella tavalla hoiti VA-rehtoritehtävää ja tulee nyt hoitamaan siihen asti, kunnes Jari tämän tehtävän virallisesti vastaanottaa, joka on joulukuun alussa. Paulalla oli hankala tehtävä hypätä liikkuvaan laivaan, mutta luotsa sitten sitä erinomaisen kipparin ominaisuuksiin ja olen vakuuttunut siitä, että yhteistyö tästä eteenpäinkin jatkuu. Tänään me avataan ja siirretään taideyliopiston historiassa uusi sivu. Tämä sivu olkoon iloinen ja energinen ja mulla on suuri ilo ja kunnia toivottaa tänne lavalle tervetulleeksi raikuvien aplodien saattamana taideyliopiston uusi rehtori, musiikin tohtori Jari Perkiömäki. Thank you.
Hyvää huomenta, hyvät opiskelijat, opettajat, taideyliopiston koko yhteisö. God morgon, ärade studenter, lärare och alla medlemmar av Konstuniversitets gemensamhet. Good morning to all students, teachers, all the members of our great art university community. Tunnen monet teistä ja moni teistä tuntee minut, koska tulen yliopiston sisältä. Aion nyt kuitenkin vähän esitellä itseäni teille kaikille. Ja började 1983 vid Sibelius Akademins jazzutbildning som var den första gången att min egen musik ja kunde studera det i högskolenivå. Se hetki, kun opiskelija pääsee taidekorkeakouluun, kaikki tiedetään, että se on hieno hetki, se on valtava saavutus, niihin on aina hirveän vaikea päästä. Mutta samalla se on vasta, mitä ei ole saavutettu, siitä vasta työ alkaa. Mulla on ihan samanlainen olo nyt, kun oli silloin vuonna 1983. Tämä rekrytointiprosessi, niin kuin Karri kuvasi, ei ollut ihan nopea eikä helppo. Ja nyt kun on päässyt niin sanotusti maaliin saakka, niin se on hieno hetki. I'm very inspired of the work that I have now ahead for the next 5 years, I hope. The purpose of the management, the leaders, is to serve and to help in all possible ways for you all to succeed in your goals and your passion, what you're doing here in the University of Arts. Mä tunnen vahvaa inspiroitua, että haluaa toteuttaa sitä samaa kutsumusta, jolla mä oon lähtenyt tekemään taidetta. Sittemmin opettamaan sitä, sittemmin johtamaan sen opettamista erinäköisissä tehtävissä. Ja on hienoa, että vielä tässä iässä saa näin uuden ja haastavan tehtävän toteuttaa sitä samaa intohimoa. Sen lisäksi, että meidän tehtävä on saada kaikki teidät kukoistamaan, mun suuri halu on poistaa kaikki ne esteet, mitä mahdollisesti on meillä luovan vuorovaikutuksen, keskinäisen, kollaboratiivisen luovuuden tieltä. Meillä on niitä esteitä, meillä on vanhoja struktuureita, me ollaan eri kampuksilla. Ja arjessa me ei välttämättä kohdata sitä koko yhteisöä. Meiltä jää käyttämättä hirveästi sitä yhteistä luovaa potentiaalia. Ja tämä on mun mielestä strategisesti ajatellen ihan keskeinen juttu, mihin meidän pitää satsata. Ja minä eikä kukaan rehtori ei voi olla se loputon ideosampo yksinään, että miten tämä toteutetaan.
Siksi mä kutsun teidät kaikki mukaan ideoimaan siitä, miten me parhaiten mahdollistetaan se vuorovaikutus, jossa me kaikki tiedetään, josta voi syntyä jotain paljon enemmän kuin osiensa summa. I think I'm not giving any really celebration speech now at this moment. I've been chosen to this job now for 15 minutes, I think. Kiitos. Tack för alla. Thank you very much. And I think there's now time for questions, if you have them for me. Thank you. Kiitos. No, oikeastaan mä sanoin sen, mitä mä näen niin kuin ihmisten johtamisen kannalta olennaisimpana. Mutta toki siihen liittyy niin paljon tehtäviä, että en mä edes tiedä niitä kaikkia vielä. Me tiedetään, että yliopistokoulutusta kohtaa leikkaukset. Me ollaan eletty nyt nousevien resurssien aikaa. Meillä on ollut aika iisiä. Nyt ne alkaa laskea melko todennäköisesti. Me täytyy tehdä kaikkemme sen niin kuin toimintaedellytyksen turvaamiseksi, ja siinä on rehtorilla tosi iso vastuu. Katsotaan, miten hyvin onnistutaan. Maailmassa on nykyisin hirveästi ongelmia, me kaikki tiedetään se. Suomessa on ongelmia, se maailman ongelmat on myös Suomessa. Ihmiset vaeltaa, on konflikteja, hätää. Ja mulle on erittäin tärkeää nimenomaan se, että taiteen olemus, taiteilijoiden tehtävä koko ajan monipuolistuu. Ja taideyliopistolla on siinä hirveän iso velvollisuus. Meillä on tietenkin taiteen itseisarvo henkisen kasvun ravintona ja kaikki ne monimuotoisine ilmiöineen. Taiteilija palvelee yhteiskuntaa ja ihmiskuntaa, mutta meillä on hirveästi ongelmia ratkottavana. Meillä on myös niin kuin globaali vastuu, meillä on vastuu Suomen viemisestä eteenpäin. Tilanne ei ole kauhean ruusisen näköinen tällä hetkellä. Suomi on korkeakoulutuksen vahva maa ja koulutuksen ylipäänsä ja taiteen vahva maa. Ja taideyliopistolla on niin kuin mielettömän tärkeä rooli siinä korkeakoululaitoksessa. Tuoda se taiteen ja taiteilijoiden näkökulma, joka voi aivan varmasti tuoda niin kuin uusia tapoja, uutta kontaktipintaa siihen, miten me koetaan selvitä näistä isoista yhteiskunnallisista ja globaalista haasteista. Tämä taitaa tämä rekryprosessi vieläkin jatkua. Mielestäni arvoja on aina hirveän hankala kuvata vain yksittäisillä sanoilla. Niitä pitää kuvata lauseilla ja pienillä tarinoilla. Ja mulla ei ehkä ole ihan niitä rahkeita, mutta totta kai, jos meidän taideyliopiston tämänhetkisessä strategiaprosessissa ollaan määrittämässä ja tiivistämässä meidän arvoja uudelleen, Niin vähentämässä niiden sanojen määrää, niin siellä on ainakin kaksi, mitkä on tällä hetkellä menossa, taito ja rohkeus. Sinne tulee ehkä vapaus, sinne tulee ainakin yhteisöllisyys. Mä oon tutkinut aika paljon arvojen merkitystä organisaatiolle, tai siis ollut kiinnostunut niistä, en tutkijana toki. Ja yritysmaailmasta löytyy erittäin hyviä malleja siitä, miten arvoja voi organisoida, toimintakulttuurin arvoja voi määritellä. Ja yhdellä firmalla on 10 arvoa ja niille koko sivunpituiset selitykset, mitä niillä tarkoitetaan. Sieltä on jäänyt mun mieleen yksi arvo, vaikka se on niin kuin vaatteiden nettikauppafirma, joka mun mielestä sopii taiteilijalle aina, ja se arvo oli
have fun and a little bit of madness as well. Ne sanat ei nyt muistu ihan tarkalleen, mutta se idea oli tämä. Ja se tarkoittaa siinä firmassa, että jos joku haluaa tulla töihin hassuissa vaatteissa, pellepuvussa joku päivä, se on ihan okei. Se parantaa sitä koko yhteisön ilmapiiriä. Mutta oikein arvo tarvii sen selityksen sitten, että mitä se meidän organisaatiolle tarkoittaa. Mutta syvällisempää keskustelua arvoista en ehkä ihan nyt just pysty käymään, mutta siihen me kyllä palataan. Morjes. Kiitos. Mä ehkä kuvittelin äsken sanoneeni sen, mutta se on se sama intohimo, joka taiteilijalla on niin kuin tehdä joku impakti, vaikutus maailmaan ja tuntea niin kuin hyvää tunnetta, iloa ja syvempiä arvoja siinä prosessissa, kun tekee sitä dialogissa muiden ihmisten kanssa. Ja musta tässä on kyse ihan samasta. Tämä on mun elämäni unelmatyö, se on ihan selvä. Ei meikäläinen voisi minkään muun ison firman toimitusjohtajaksi päästä. Tällä kertaa natsas. Tämä oli kolmas kerta, kun mä pyrin yliopiston rehtoriksi. Ja ehkä siinä kolmas kerta toden sanoo, on jotain perää. Moi. Joo, tämä on todellakin rekryhaastattelu. Mun harrastukset tulee olemaan saksofonin soitto tästä eteenpäin. Ja niin kuin pyrin käyttää hyväksi kaikki tilaisuudet, missä mä saan sitä tehdä, niin kuin huomasitte. Ja loput harrastukset liittyy oikeastaan sitten kuntoiluun ja urheiluun. Mä oon käynyt jo 4 kertaa hiihtämässä murtamaan hiihtoa tänä syksynä. Perhetilanne. Mulla on kotona 2 kouluikäistä lasta, tytärtä 10- ja 12-vuotiaat ja 1 aikuinen poika. Niin on siellä vaimokin, siellä kotona, ja koira. Lapin koira. Hei Sirpa. Koskiks tää jo tulevaa aikatauluun? Nyt mä ihan kuulun. Minä aloitan toimivaltaisena rehtorina 1.12. Siihen asti mä tuun olemaan rehtoriharjoittelijana, mutta mä en ole vielä pyytänyt vapautusta opetustehtävistä mun esimieheltä, mutta mä tuun sitä pyytämään niin pian kuin siihen on aika. Niin kuin siksi ajaksi. Ilmeisesti. Plääni on vielä kirjoittamatta, niin jos ymmärrätte, 15 minuutissa ei kaikkea saa ihan vielä valmiiksi. Kiitos teille kaikille, että tulitte.